Eli tosiaankin lukiolaisten tekoälytuokiot 28.10. syötteen rakenteen merkitys omien aineistojen käyttö pääasiassa. Tuolla on näitä perusohjeistuksia ja mitä ilmeisemmin tuossa voi tehdä, mitä tällä voi oikeasti tehdä esimerkiksi. Monenlaiseen viestintään, opastuksiin, oman materiaalin muokkaukseen, niin tässä voi olla hyviä mahdollisuuksia. Ja tuolta nyt vähän pitää kikkailla, kun tämä on niin tuo pikkuikkuna. Eli esimerkkinä tänne oli laitettu juuri tämä monikielinen viestintä, millä tavalla tätä voi hyödyntää. Ja tosiaan, jos sitten esimerkiksi näyttäisin tänne vaikka jonkun tietyn määrän tekstiä, niin no, voidaan vaikka ensiksi luoda tänne joku teksti. Tee minulle teksti, joka selittää, mikäpä se nyt olisi vaikkapa kansantalouden kiertokulku. Näihin faktaosioihin toki kannattaa näissä niin kuin suhtautua tosi kriittisesti. Eli nämä ei välttämättä ole mitenkään ihan superfaktoja. Kyllä nämä yleensä pysyy kohtalaisen hyvin asiassa, mutta kuitenkin se, että tässä ei näy oikein selkeästi, että mistä se hakee nämä tiedot, mikä on siinä lähteenä ja muuta, niin tällaiseen faktantarkistukseen, ChatGPT ja muut, niin ne on aika heikkoja. Mutta joka tapauksessa meillä on nyt tässä teksti. Tämä voi olla aika hankalaa tekstiä, tai jos tämä on jollakin toisella kielellä, niin mikä on oma äidinkieli, niin tämä voi olla kohtalaisen hankala. Niin tälle pystyy ihan yksinkertaisesti tekemään tällaisia syötteitä sitten, että miten muokata tätä tekstiä. Eli jos haluaisi vaikka tämän yksinkertaisemmalla suomen kielellä, mutta kuitenkin, että pääasiat säilyy, niin siihen voisi laittaa vain yksinkertaista tekstiä hieman tai jotain tämän tapaista, niin se tekee sen ihan hyvin. Mutta jos haluaa vielä tarkemmin jollekin tietylle kielitaitotasolle sen, niin silloin voi esimerkiksi yksinkertaista tai muuta tämä teksti vaikka A2 kielitaito tasolla. Se pikkasen alkaa yksinkertaistamaan niitä lauseita, lauserakenteita ja kaikkea muuta, että se menee sille kielitaitotasolle siinä kielessä, mitä sinulla on. Niin se voi olla joidenkin kielten opiskelussa, jos on vaikka jotain natiivitason materiaalia, teillä vaikka jonkun B3-kielen jutussa, mitä haluatte kuitenkin ymmärtää, ja haluatte käyttää sitä kieltä ja lukea sillä kielellä, ette kääntää sitä asiaa, niin tämä voi olla aika hyödyllinen siinä mielessä, että saa sellaista omaa mielenkiinnon mukaista materiaalia eri kielille, joka on kuitenkin ymmärrettävissä. Mutta sitten tästä syötteen ja promptin ja kehotteen perusideasta, niin meillä on siitä Kari A. Hintikka täällä mukana, niin tämä on ihan sitä meidän perussettiä, Kari, niin haluat siihen näyttää tämä itse vai vaihdanko miesellä täällä dioja sinulle? Ihan kuinka vaan. Minä vaihdan dioja. Joo. Aloitetaan. Eli tässä on tämmöinen ihan niin peruslähestymistapa, miten voi aloittaa näiden generatiivisten tekoälyjen tai kielimallien, niin kuin ChatGPT ja Copilot, käytön. Ja tämä ei ole missään nimessä sellainen logiikka, että sitten kun teille tulee vähän enemmän kokemusta ja opitte ymmärtää paremmin näitä syötteitä ja miten ChatGPT vastaa, mutta että tämä on helppo tapa päästä alkuun.
Eli niin tämä syöte, joka annetaan näille kielimalleille, niin perustuu useisiin eri elementteihin, ja yleensä alkuvaiheessa tämmöinen helppo syöte, niin siinä on alussa verbi, eli pyydetään kielimallia tekemään joku asia tai tuotos. Sen jälkeen kerrotaan, että mitä tehdään. Se voi olla esimerkiksi runo tai mainoskirje, ruokaresepti, liikuntaohjelma, viikon tai kuukauden opintosuunnitelma. Ihan mitä vaan haluatte, että se tuottaa. Ja sitten annetaan jonkinnäköinen tarkenne siitä, että mihin se tehtävä asia liittyy. Ja tämä on silleen hirveän tärkeä, kokeillessa huomaatte kyllä, kuinka paljon tulee muutoksia, että se kielimalli ymmärtäisi paremmin sen asiayhteyden ja tilanteen, että mihin sitä asiaa tarvitaan. Että jos te kysytte esimerkiksi ChatGPT:ltä vaikka, että mitä asioita tarvitsee ajokortin suorittamiseen, niin sitten se vastaa yleisellä tasolla. Mutta jos kysytään, että mitkä on esimerkiksi AB-ajokortin tai ABC-ajokortin tai alle 18-vuotiaan ajokortin niin vaatimukset, niin ne on jo täysin erilaiset. Eli näillä tarkennusten avulla saadaan kohdistettua tarkemmin sitä toivottua vastausta. Ja sen lisäksi on hyvä kertoa, että paitsi mitä tehdään, niin myös tästä käyttöyhteydestä vielä tarkemmin, että missä tilanteessa sitä aiotaan käyttää, että tehdäänkö esimerkiksi runo juhliin tai kylätapahtumaan kaverin synttäreille tai lukukauden päättäjäisiin, niin ne runot on sitten erilaisia, kun niitä käytetään eri tilanteissa. Ja lisäksi erittäin hyödyllinen niin tarkenne on vielä sitten, että missä muodossa niin halutaan se vastaus, että Lauri tuossa esittelikin jo tätä, että voidaan pyytää halutulla kielellä. Me voidaan esimerkiksi tehdä omalla äidinkielellä se syöte ja sitten toivoa jollain toisella kielellä se vastaus. Tai päinvastoin me voidaan syöttää englannin kieltä joku teksti suoraan internetistä tai ruotsia, melkein mitä kieltä vaan, ja pyytää se sitten vastaus omalla äidinkielellä. Tavallaan niin kuin Lauri esitteli, että käännetään. Me voidaan pyytää lyhyttä vastausta tai pitkää vastausta, tiivistelmää, tai sitten me voidaan pyytää siitä meidän syötteestä tietyistä osista sitä vastausta. Ja tosiaan eri kielillä, sitten me voidaan tehdä erilaisia taulukkoja, joista aika yleinen on esimerkiksi tosiaan toi viikon tai seuraavan kuukauden niin opiskelujen suunnittelu, niin ChatGPT tekee teidän ohjeiden mukaan tavallaan semmoisen opiskelukalenterin taulukkomuodossa. Ja näitä tosiaan kannattaa lähteä kokeilemaan ihan yksinkertaisista jutuista. Voi ottaa vaikka viikon ruokalistan ja sitten vaihdella näitä tarkenteita, että koskeeko se mitä vuoden aikaa ja millaiseen tilanteeseen tarkemmin ja tekeekö se listat vain raaka-aineista vai myös sitten niin ruokareseptit ja niin edelleen. Ja sen jälkeen sitten kun alkaa hahmottua, että millä tavalla sen oman syötteen ihan yksittäiset sanat vaikuttaa siihen lopputulokseen, niin sitten voi alkaa vaihtaa verbejä, että niin kun keksi esimerkiksi 5 ideaa ihan mihin tahansa aiheeseen tai vertaile 2 tai 3 asiaa niiden samankaltaisuuksia ja eroja. Tämä on varsin suosittu opiskelukäytössä, että selitä joku asia, että mitä tarkoittaa vaikka ekososiaalinen sivistys tai systeeminen ajattelu. Ja sitten sitä voidaan käyttää esimerkiksi vaikka kielten harjoittelussa, mutta reaaliaineissa oikein hyvin, niin että kysy minulta jostain tietystä opiskeluaiheesta, vaikka sanoja tai käsitteitä tai sitten joitain niin pidempiä ajatuskulkuja, vaikka jostain historiallisesta tapahtumasta. Ja samalla tavalla kuin selitän, niin voidaan kysyä jostain mistä tahansa asiasta, että mitä tarkoittaa jokin asia. Ja sitten sitä voidaan pyytää simuloimaan esimerkiksi vaikka työhaastattelua tai sitten keskustelua ohjaajan kanssa tulevaisuuden suunnitelmasta tai sitten voidaan erilaisia ajatuskulkuja, että jos teen opiskelussani tämmöisiä valintoja, niin mitä siitä seuraa tai päinvastoin. Ja seuraava dia.
Ja nyt meillä näemme suositellaan opettajalle tekoälyopasta. No niin, tässä on tämmöinen tavallaan peruslogiikka tai yritetty hahmottaa sitä, miten useimmiten niin tämmöisissä pitkissä chateissa niin juttelut ChatGPT kanssa sujuu, että siinä on useita eri vaiheita ja monissa pienissä asioissa, niin kuin jonkun asian selittäminen tai kääntäminen, yksittäisen ruokareseptin pyytäminen, tiettyyn ruokavalioon vaikka, niin se hoituu ihan yhdellä kysymyksellä, mutta parhaiten niin tuloksiin pääsee tämmöisissä vähän monimutkaisemmissa ja laajoissa pohdinnoissa, tai ei välttämättä monimutkaisissa, mutta pitkissä. Et niin, ja se perustuu osittain siihen, että mitä enemmän te kerrotte siitä asiasta ChatGPT:lle, niin sitä tarkemmin se hahmottaa, että mitä te oikeastaan haluatte, jonka seurauksena niistä vastauksista tulee todennäköisesti myös parempia. Ja yleensä aloitetaan siitä, että pyydetään keksimään 5 tai 10 ideaa tai sitten pyytää esimerkkejä jostain tietystä aiheesta tai sitten tekemään jonkinnäköinen lista tai sitten kuvittelemaan joku tilanne, niin kuin simulaatio, tai sitten tekemään suunnitelma, niin kuin esimerkiksi opiskelusuunnitelma seuraavan kuukauden ajaksi. Siinä kerrotaan, että on tämmöisiä asioita mun pitäisi suorittaa ja niillä on tämmöisiä päivämääriä, millä eri asiat pitäisi olla valmiina. Ja sitten lähdetään ideoimaan sitä kyseistä asiaa ja voidaan kokeilla paljonkin erilaisia lähestymistapoja ja ideoita, kunnes sitten löytyy joku semmoinen omasta mielestä hyvä, että tämä on selkeästi kehityskelpoinen asia, että jatketaan tämän työstämistä. Sitten me voidaan esittää ChatGPT:lle, käytetään ideoinnissa yleensä ammattikielessä ilmaisua ideoiden pallottelu, niin erilaisia näkökulmia siitä, että mitäs jos tätä asiaa ei olisikaan tässä koko ideassa, tai siihen tuotaisi tämmöinen lisää, ja löydätkö tästä jotain puutteita, tai millä tavalla tätä ideaa voisi vielä täydentää. Ja sitten kun tämä jalostusvaihe on edennyt riittävän pitkälle, että te olette tyytyväinen siihen ChatGPT:n kehittelemään ideaan tai vastaukseen, tai on se sitten vaikka jonkun niin tekstin rakenne, että miten se teksti etenisi, niin sen jälkeen sitten pyydetään sitä vielä tämmöinen lopullinen kiteytysversio, että haluatteko esimerkiksi pitkän pätkän tekstiä, jonkun sanastolistan tai sitten taulukon tai jonkun tiivistelmän tai muun. Ja sen jälkeen se chatti on tavallaan valmis. Eli niin ensin aloitetaan hyvinkin epämääräisesti, voi aloittaa ilman, että tietää tarkkaan edes mistä kyseisessä aiheessa on kysymys, että ChatGPT kyllä sitten neuvoo jo tarkentaa, niin se ideointi, ja voidaan pyöritellä tosiaan vaikka 50 ideaa ensi alkuun, ja sieltä sitten kun valikoituu paras, niin sitä aletaan sitten jalostaa, ja lopuksi sitten tiivistetään se siihen tarkoitukseen, missä sitä ChatGPT-vastausta halutaan käyttää. Ja seuraava dia. Ja tämän mä melkein voisin antaa Laurillekin, mutta ihan kuinka vaan. Ihan miten haluat kyllä. Oletko sinä vetänyt tätä opiskelijoiden näkökulmasta, niin mä en ole itse esitellyt, mutta äkkiä. En minäkään, mutta kyllä tämä käy. No niin, sitten sä voit täydentää. Eli tässä nyt lukee kansanopisto-opettajan supersyöte. Me ei olla ehditty vaihtaa tätä, mutta tätä voi ajatella opiskelijan tai aikuisopiskelijan tai lukion aikuisopiskelijan supersyötteenä. Perusajatus on se, että niin, kun ChatGPT:tä siihen on kerätty koulutusaineistoa valtavasti tuolta internetistä, niin sinne on tarttunut erilaisia sanoja, erityisesti amerikkalaisesta kielenkäytöstä, jossa käytetään paljon superlatiiveja, ja niin viime vuonna kovasti niin ihmiset kokeili ympäri maailmaa, että miten ChatGPT:tä saisi houkuteltua kehittelemään mahdollisimman monipuolisia ja parhaimmillaan vähän yllättäviäkin vastauksia. Ja siitä on sitten kehittynyt tämmöinen lista. Tämä on aika pitkä, mutta tämän voi suoraan ottaa kopiona ja syöttää ChatGPT:lle, niin
Kehitä minulle ehdottomasti hienoimmat, mielenpainuvimmat, omaperäisimmät ja mullistavimmat ChatGPT:n syötteet, kehotteet ja promptit, jotka todella osoittavat ChatGPT:n voiman. Voisitko antaa minulle 10 esimerkkiä, jotka liittyvät ja sen jälkeen sitten ylioppilaskirjoituksiin valmistautumiseen? Kiitos. Ja tässä syötteessä, niin tässä on tosiaan tämmöisiä amerikkalaisia adjektiiveja. Amerikkalaisessa keskustelukulttuurissa niin ChatGPT on kopioitu ehkä miljardeja niin aitojen ihmisten välisiä internetkeskusteluja, niin amerikkalainen keskustelutyyli on vähän sellainen, että kun ihmiset tapaa ensimmäistä kertaa, niin amerikkalainen alkaa kehua, että vau, ihmeellistä, että tapan sinut, että tämä saattaa olla elämäni tärkein tapahtuma. Ja niin edelleen, että se on niiden tapa ilmaista asioita, mutta jostain syystä ChatGPT:kin innostuu sitten näistä hienoimmista ja mieleenpainuvimmista. Ja sitten tässä syötteessä on laitettu varmuuden vuoksi, niin ChatGPT:lle yleisimmät tästä meidän tekstistä ja kysymyksestä ja toiveesta, mitä lähetetään, niin syötteet, kehotteet ja promptit. Ne on sama asia, että tässä ei ole vielä vakiintunutta kielenkäyttöä, että englanniksi käytetään sanaa prompt useimmiten. Ja lopuksi me sitten kerrotaan tämä tarkenne, niin kuin tuossa aiemmassa diassa oli, että mihin tarkoitukseen me halutaan näitä ideoita. Ja tämä on hyvin yksiselitteinen ja tarkka tämä ylioppilaskirjoituksien valmistautumiseen, koska verrattuna vaikka ajokorttiin, niin ylioppilaskirjoituksia on Suomessa vain yksi tietynlainen selkeä kohde, että mihin niitä syötteitä halutaan. Ja sen jälkeen sitten, niin jos Lauri näyttää sieltä koneeltaan, niin mitä tähän tulee vastaukseksi ChatGPT:ltä tästä syötteestä? Ja tässä voi tosiaan sitten, kun vähän kokeilee, niin nyt se ChatGPT antaa ensi alkuun vaan syöteideoita, mutta sen jälkeen, kun sitä vähän on harjoitellut, niin voi laittaa esimerkiksi yksittäisen kirjoitettavan aineen sinne. Eli tässä nyt tulee jo esseiden esiarviointi ja tärkeimpien asioiden muistilista. ChatGPT voi auttaa tämmöisessä. ChatGPT voi tiivistää monimutkaisia teorioita. Tässä on semmoinen riski, että ChatGPT saattaa puhua puppua toisinaan, eli olisi hyvä tuntea luonnollisesti ylioppilaskirjoituksia varten ensin näitä teorioita, mutta siltä voi pyytää sitten tiivistelmän, että miten se on helpompi muistaa yksittäisen teorian. Ja simuloitu kyselytunti, niin tämä on yksi erittäin suosittu tapa, niin paitsi ylioppilaskirjoituksiin, niin ihan esimerkiksi korkeakoulutentteihin, niin se, että pyydetään ChatGPT:tä esittämään kysymyksiä tietystä aiheesta, ja sen aiheen voi rajata aika tarkkaankin. Ja myös sitten kielten opiskelussa, niin tästä on ihan erilaisia eri kaupallisia sovelluksia oikein olemassa, niin ChatGPT:lle voi sanoa, että harjoittelemme ruotsin kieltä ja puhumme puutarha-aiheesta. Ja sen jälkeen sitten keskustellaan ruotsiksi, ja ChatGPT käyttää ensisijaisesti puutarhanhoitoon liittyvää sanastoa. Argumentaatioharjoitus, niin olisiko sulla, Lauri, siitä jotain ajatuksia, kun sä oot vähän tehnyt sen tyyppisiä bottejakin? Joo, kyllä. Siis argumentaatioharjoitus on ihan hyvä, eli tällainen väittelyharjoitus varsinkin, jos on kyse jostain yhteiskuntaopillisesta tai filosofisesta tai historiallisesta tällaisesta puolesta ja vastaan, niitähän erilaisia tällaisia vertailutehtäviä tulee hyvin paljon, niin tällaisten harjoittelu se on oikein hyvä. Ja olenhan tosiaankin itsekin tehnyt tällaisen oman botin, joka on erimielisyystaitovalmentaja, joka koko ajan on vähän eri mieltä sinun kanssa mistä aiheesta tahansa. Niin nämä on oikeasti ihan hyviä
tämä argumentaatioharjoitusideat siinä monipuolistamaan omaa näkökulmaansa monista erilaisista aiheista, mistä tietää paljon jo ja pystyy arvioimaan myöskin niitä väitteitä, tai jos on hyvin vahva mielipide jostakin tietystä asiasta. Ja tämä on varsin hyvä myös tämä 8, kaunokirjallinen analyysi, eli ei välttämättä tarvitse syöttää kovin pitkiä isoja tekstejä, mutta voi siitä omasta tyylistä niin, ja vastaustyylistä niin pyytää siitä ChatGPT:ltä sparrausta. Ja yksi sellainen juttu, ylioppilaskirjoitukset on siitä vähän erikoinenkin, niin tenttimuoto, että siinä yritetään opettajien avituksella, niin muun muassa abitreeneissä ennakoida niitä mahdollisia kysymyksiä ja aiheita, mitä sinne tulee, niin ChatGPT on siinä hirveän hyvä, että vaikka se nyt ei osaa katsoa kristallipalloon eikä arvaisi nyt vaikka tämän vuoden tai ensi vuoden äidinkielen niin kirjoituksen teemoja, niin se voi kuitenkin heitellä semmoisia ajankohtaisia ideoita, jolloin sitä pystyy jo ihan ideatasolla varautumaan, että vähän miettii, että jos tulisi tämmöinen teema, niin miten mä lähtisin sitä käsittelemään, ja jos tulisi tämmöinen, niin miten mä lähtisin sitä käsittelemään ilman, että välttämättä kirjoittaisi sanaakaan siitä äidinkielen tekstistä harjoittelumielessä, vaan sitä ihan ideoiden pallottelua, että anna 5 tai 10 ajankohtaista teemaa äidinkielen kirjoittamiseen ja sitten vaan katsella niitä teemoja, että olisiko niin kuin valmiuksia lähteä kirjoittamaan niistä saman tien tai millaista preppausta sitten tarvitsisi. Ja tosiaan tässä on nyt vain 10 ensimmäistä, että ChatGPT keksii sitten 10 supersyöteideaa lisää ihan vaan pyydettäessä. Tulisiko Annella tähän preppaukseen jotain mieleen YO-kirjoituksia ajatellen? Jaaha, hyvä kysymys. Tähän olisi pitänyt miettiä etukäteen. Tässä tuli jo tosi hyvin teiltä näitä ajatuksia. Ehkä niin kuin jotain käsitteiden opettelua. Noissa reaaliaineissahan on hirveän paljon käsitteitä, niin kun sille voi antaa aihepiiri, mitä on opiskelemassa, niin pyytää, että listaa minulle keskeiset käsitteet ja selitä ne lukiolaisen ymmärrettävällä tavalla. Niin niistä tulee aika kivoja. Ja sitten voi niin kuin pyytää vielä lisäselvityksiä, jos joku käsite on vaikeaa, niin että anna esimerkki tästä. Kiitoksia. Jatketaan eteenpäin. Ja tässä vaiheessa mä siirtäisin pallon Laurelle noiden taitotasojen suhteen. Vai onko ne käsitelty? Joo, skipataan ne niin kuin tässä kohdassa. Ne on käsitelty jo aiemmalta osalta. Ne on vähän jäänyt tuonne. Eli mennään näihin chat-kirjoiden lisätoimintoasioihin. Joo, niin ChatGPT:n ilmaisversio tuli viime kesänä, niin aiemmin maksuversiossa ollut lisäominaisuus, eli internethaku, ja niin Copilot, Microsoftin vastaava tekoäly nykyään, tai aiemmin nimeltään Bing, niin siinä on ollut viime vuoden alusta alkaen niin internethakuja, niin se parantaa huomattavasti tätä ChatGPT:n ja muiden kielimallien taipumusta puhua puppua. Ne ei varsinaisesti puhu puppua, mutta kun ne perustuu todennäköisyyslaskentaan, niin jos niillä on siihen teidän kysymykseen sopiva materiaali, niin sitten ne vastaa ihan oikein, mutta jos niillä ei ole sitä materiaalia, niin ne saattaa vastata ihan mitä sattuu. Ja tämä internethaku tavallaan niin auttaa tässä pupun vähentämisessä, koska niin ChatGPT käyttää sitten sitä internetistä löydettyä aineistoa, tosin sekin voi olla puppua.
Mutta jos te esimerkiksi haette tietoa ajankohtaisista uutistapahtumista, niin ne yleensä pitää paikkansa sellaisenaan. Ja niin me voitaisiin ottaa tuosta nyt esimerkkinä vaikka hetkinen. Mäkin voin täältä jakaa ruudun vai jatko sinä, Lauri, ja teet esimerkin kuinka vaan. Joo, sinä vaan. Hetki, mun pitää kirjautua. Ja jostain syystä heitti mut pihalle. Joo, ja noin. Sitten vielä ruudun jako. Ja lähdetään tästä nyt sitten niin kysymään, että mitkä voisivat olla vuonna 2025 äidinkielen, laitetaan ylioppilaskirjoitusten äidinkielen kirjoitustehtävän teemoja. Laitetaan siihen nyt sitten ajankohtaisia teemoja. Tämä nyt vain esimerkkinä ensisijaisesti tästä internetin käytöstä, eikä niinkään sitten näistä vastauksista. Täältä nyt tulee ihan järkevän oloisia teemaideoita liittyen tuohon, mitä äsken kerroin, että periaatteessa nämä kaikki on semmoisia, että niin näistä saattaisi tulla jotain, ja niin voisi tätä kautta lähteä niin preppailemaan. Sitten me voitaisiin kysyä tältä seuraavaksi, niin etsi tietoa. Tämä on semmoinen komento, jolla, tai osa tätä syötettä, kun sille sanotaan etsi tietoa tai etsi tietoa internetistä, niin sitten se lähtee varmasti hakemaan internetistä sitä tietoa, eikä käytä omaa koulutusaineistoaan, että tästä alkuperäisestä vastauksesta ei pysty ihan tarkkaan niin silleen arvioimaan vielä, että tuliko tämä siltä vanhasta muistista vai kävikö se oikeasti internetistä, niin mitkä ovat maailman 10 saastuneinta kaupunkia? Ja nyt se lähtee vähän samalla tavalla kuin Google-hakukone etsimään näitä kaupunkeja, mutta verrattuna Google-hakuun, niin nyt me ollaan tavallaan saatu ladattua tänne lainausmerkeissä ChatGPT-muistiin tämä meidän haku, jolloin me voidaan lähteä keskustelemaan siitä verrattuna Google-hakuun. Et Google-haku on tavallaan niin kuin menisi kauppaan ja ottaisi sieltä tölkin maitoa tai kahvipaketin ja sitten palaisi kotiin. Mutta niin tämä ChatGPT ja Copilot-haku internetistä, niin ne muistuttaa ehkä enemmän sitä, että menee kauppaan ja juttelee siellä sitten asiantuntevan myyjän kanssa, että mihin tätä ja tätä voisi käyttää ja mitäs tämä ja mikäs olisi edullisin näistä ja mikä olen suosituin ja mikä olisi ympäristöystävällinen. Eli siirrytään tämmöiseen keskustelutilanteeseen verrattuna semmoiseen perinteiseen hakemiseen. Ja nyt me voidaan sitten alkaa kysyä, että vaikka, että jaottele kaupungit maan osittain. Toki me voitaisiin tuossa katsoa itsekin, että missä maan osassa mikäkin sijaitsee, mutta me tästä nyt nähdään sitten selkeämmin kuin tuosta alkuperäisestä vastauksesta, että ne nyt selkeästi tuntuu painottuvan tuonne Etelä-Aasiaan, nämä saastuneimmat kaupungit. Ja sitten me voidaan alkaa kysyä, että mikä voisi selittää tällaisen maantieteellisen jakauman. Ja nyt me ollaan tavallaan jo ChatGPT:n kanssa tässä ideointi- ja pallotteluvaiheessa tämän alkuperäisen aika simppelin internethaun jälkeen. Ja tätä ei Googlella vielä voi tehdä alkuunkaan tämmöistä. Googlellakin on tulossa aika pikapuoliin olettaisin niin tämmöinen vastaava tekoälypohjainen internethaku. Ja se voi olla, että se maksaa ensi alkuun, mutta Googlessa ja ChatGPT:ssä ja Copilotissa tämä on aivan maksutonta. Ja tässä me nyt saadaan niin sitten
maantieteellistä jakaumaa ja selitystä sille, että mistä se mahdollisesti voisi johtua. Ja nyt jos me oltaisiin esimerkiksi tekemässä esseitä, niin me voitaisiin ottaa ideoinnin tueksi täältä joku tietty yksittäinen näkökulma ja lähteä pallottelemaan vaikka luonnonolosuhteita tai sitten nopeaa kaupungista ja väestön kasvua. Ja tälleen tämä ihan yksinkertaisesti toimii, niin että laitetaan vaan ChatGPT:lle etsi tietoa ja sitten me voidaan esittää vertaileva kysymys tai miksi kysymys, niin kysytäänpä nyt vaikka siltä, että mitkä ovat tärkeimmät aikuislukion trendit vuonna 2025. Katsotaan, vastaako se mitään järkevää sieltä. Näitä ei löydy hirveän hyvin Googlellakaan. Ja nyt havahdutaan sellaiseen juttuun, että Googlehan perustuu nimenomaan siihen, että se näyttää vain pienen näytteen siitä informaatiosta ja ohjaa ensisijaisesti sinne verkkopalveluun. Ja nyt pyydetään sitten ChatGPT:tä, se ei aina muista kertoa niitä lähteitä, niin kerro näiden tietojen lähteet. Siltä pitää toisinaan pyytää ihan erikseen. Joskus se laittaa ne aina noiden tekstien loppuun. Ja nyt se sitten kertoo ne lähteet. Ja tässä näkyy nyt sitten pienellä nämä lähteet. Että tämä on semmoinen asia, missä ChatGPT:llä on vielä petraamista, mutta periaatteessa tästä sitten päästään ihan sinne originaalitiedon äärelle sellaisenaan, mutta ei mennä sinne nytten. Ja hetkinen. Jatketaanpa sitten. Me ollaan nyt tässä on nyt esimerkkinä, tämä on jo pari kuukautta vanha, tehdään uutishakua, etsi uusimmat tiedot raakuista ja lähdetään sitten keskustelemaan raakuista ja luonnonsuojelusta ChatGPT:n kanssa, kun ne tiedot on ensin haettu, mutta tässä on nyt esimerkki näistä lähteistä, että ne periaatteessa tulee sitten tuonne ChatGPT:n kunkin löytämän informaation loppuun sellaisenaan. Ja sitten yksi semmoinen esitysmoodi, niin me näkyy pienellä tämä muu. Joo. Yksi semmoinen, kun ChatGPT:n kanssa on vähän harjoitellut, niin erinomaisen hyödyllinen tekniikka on rajata tätä syötettä tai promptia. Ja siinä on ajatuksena se, kuten aiemminkin, että miten niin kuin näissä supersyötteissä, että mitä tarkemmin te kerrotte ChatGPT:lle, että mitä te haluatte, mistä aiheesta ja mihin tarkoitukseen ja niin edelleen, niin keskimääräisesti sitä parempia vastauksia tulee. Se perusajatus on siinä, että kun se ChatGPT ja muut kielimallit, niille on syötetty iso osa koko internetin aineistosta, joka on ihan valtava data tai tietomäärä, että se on niin kuin ihmismielen, ei riitä käsityskyky siihen yksinkertaisesti, niin kun ne vähän arpoo todennäköisyyksiin perustuen, että mitkä materiaalit on samanlaisia ja se on vähän sattumanvaraista, niin kun se on erittäin tarkka se syöte ja rajattu ja siinä on esimerkkejä, niin ChatGPT osaa kohdentaa se sitten pienempään aineistoon ja keskittyy enemmän siitä aineistosta tai aineiston osasta vastaamiseen. Ja tässä on monta eri tekniikkaa, josta yksi tärkeimpiä on omat esimerkit. Eli kerrotaan sille ChatGPT:lle, että mitä joku asia tarkoittaa. Et jos tehdään vaikka seuraavan kuukauden opiskelusuunnitelma 4 viikolla, niin siinä sitten kerrotaan, että nämä aineet, tämmöisiä tehtäviä, näillä asioilla, mitkä pitää tehdä, on tietty päivämäärä, eli deadline, ja näillä asioilla ei ole kiire.
Sitten voi kertoa, että en voi opiskella lauantaisin tai haluan pitää sunnuntaisin vapaapäivän. Ja annetaan tämmöisiä rajauksia siitä, että millainen se vastaus saa olla. Ja mitä enemmän ChatGPT saa niitä, niin sitä paremmin se osaa sitten jo ensimmäisellä kerralla vastata teille. Ja hyvin usein niin kielimalleilta sanotaan, että teet tämmöistä, mutta älä tee tämmöistä. Niin se on tavallaan se ei-sanan käyttö useimmiten aika turhaa, koska niitä asioita, joita ChatGPT:ltä ei toivota, niin niitä on ihan rajattomasti. Et parempi on kertoa niin päin ChatGPT:lle, että keskity johonkin tiettyyn osa-alueeseen. Me voidaan esimerkiksi sanoa, että niin ChatGPT:lle, jos me pyydetään vaikka viikon ruokalistaa, että niin painota aasialaista ruokaa, käytä suomalaisia raaka-aineita, mahdollisesti lähiruokaa, mutta älä tee italialaista ruokaa. Niin se on turhaa tavallaan se älä tee italialaista ruokaa, kun me sanotaan sille, että keskity aasialaiseen tai aasialaiseen ja pohjoismaiseen ruokaan, niin tavallaan se automaattisesti sitten rajaa pois sen, että älä tee italialaista. Sitten jos se sattumalta alkaa ehdottaa italialaista keittiön ruokaa, niin sitten voi sanoa erikseen, että älä tee tätä. Ja tässä niin tehdään tiivistelmä meidän omasta haluamastamme aineistosta ja pyydetään sitten ihan copy-paste sijoittamalla, eli me maalataan joko internetistä tai sitten omasta tekstidokumentistamme joku pätkä ja painetaan Ctrl-C tai otetaan sitten valikosta kopioi ja sen jälkeen sitten mennään ChatGPT:hen ja sijoitetaan se aineisto sille. Ja tässä on nyt esimerkkinä niin Kalevalasta, niin haluatko sä esitellä tämän, Lauri? Ei tarvitse tarkemmin. Joo, niin otettu tämmöinen pitkä pätkä niin Kalevalan historiasta ja taustasta sellaisenaan. Tämä on kohtuullisen selkeää tekstiä, mutta ainakin suomea osaaville, mutta tämä on kuitenkin aika pitkä sellaisena ja tässä on hirveästi asiaa. Niin me voidaan nyt sitten ChatGPT:lle syöttää tämä yksinkertaisesti tällä tavalla, että teet tiivistelmä. Ja tässä on tämä äskeinen versio ja sitten tässä on ChatGPT:n tiivistelmä, joka on huomattavasti tiiviimpi. Me voidaan käyttää tätä esimerkiksi erilaisten ilmiöiden niin kuin ensiomaksumiseen, monimutkaisten teorioiden ja käsitteiden, mitä tuossa tuli aikaisemmin esille, niin pyytää ChatGPT:ltä aluksi tämmöinen ja sen jälkeen alkaa opetella ja omaksua sitä kyseistä asiaa sitten tarkemmin pikkuhiljaa. Ja niin tässä luonnollisesti näin radikaalissa tiivistelmässä niin menetetään sitä informaatiota paljonkin, jos ajattelee esimerkiksi ylioppilaskirjoituksia tai muita koetilanteita. Ja sitten me voidaan tarkentaa tätä tiivistelmää sillä tavalla, että tiivistä tämä teksti tekemällä pallurat tai ranskalaiset viivat tai lista tärkeimmistä asioista. Ja tässä on nyt esimerkki sitten tämmöisestä uutisartikkelista, jossa on hurja määrä niin erilaisia ihmisten nimiä ja lukuja ja firmoja ja muuta, niin tämä on kanssa helpompi hahmottaa sitten niin tämmöisellä tiivistelmällä ensi alkuun. Ja me voidaan tosiaan pyytää sitä sitten erikielisestikin sitä tiivistelmää. Ja tässä on tämmöinen pienimuotoinen huonentaulu ihan yleisesti siitä, että mitä sinne ChatGPT:lle kannattaa syöttää. Meillä on erityisesti olemassa nyt niin ollut muutama vuosi tämä niin GDPR eli EU:n tietosuojadirektiivi, mutta sitten on ihan myös henkilökohtaiseen datan jakamiseen liittyviä monia ulottuvuuksia alkaen sosiaalisesta mediasta. Et internettiin ei kannata nykyään laittaa oikeastaan mitään henkilökohtaista, koska niitä tietoja saatetaan käyttää väärin. Ja verrattuna vaikka sosiaaliseen mediaan, niin ChatGPT:ssä on sitten vielä semmoinen ja muissa kielimalleissa
erityisominaisuus, että ne saattaa vastata ihan mitä tahansa. Eli niin ChatGPT:lle ei kannata syöttää mitään henkilökohtaisia, joko henkiseen tai fyysiseen terveyteen ja hyvinvointiin liittyviä tietoja. Niin kuin ihmiset tekee nykyään aika paljon ChatGPT:llä sitä, että ne syöttää ChatGPT:llä vaikka verikokeidensa tulokset laboratoriosta ja kysyy, että mitä nämä tulokset tarkoittavat. Niin ei ChatGPT puhu totta tai valehtele, se ei ole lääkäri, vaan se käyttää ainoastaan sitä materiaalia vastauksessa, joka sille on syötetty. Ja jos hyvin käy, niin siellä voi olla sattumalta jonkun lääkärin niin kuin yhteenveto internetissä, jota se hyödyntää. Jos huonosti käy, niin sitten siellä on joku läpällä tehty veriarvotesti, jota on mukamas diagnosoitu. Eli se voi vastata ihan mitä vaan. Sen sijaan me voidaan kysyä esimerkiksi lääketieteellisistä termeistä, niiden latinankielisistä ilmaisuista ja muista, niin ChatGPT:ltä sen oman tulkinnan tueksi. Ja monet on sosiaalisessa mediassa kertonut, että miten ne on kysynyt ChatGPT:ltä, että miten sijoitan $1,000 kryptovaluuttoihin. Ja ChatGPT on antanut mahtavat suositukset, että näin olet 100 000 € rikkaampi 2 vuoden päästä, mutta eihän se ChatGPT osaa ennustaa tulevaisuuteen, ei kukaan. Et huonommassa tapauksessa ne $1,000 menee sitten sen silleen tien. Ja liittyen sitten työelämään, niin siellä on paljon asioita, joita ei kannata syöttää liittyen organisaation dokumentteihin ja erilaisiin keskusteluihin ja talouslukuihin ja muihin. Ja näistä kyllä yleensä työpaikoillakin sitten niin kerrotaan tarkemmin. Mutta sen sijaan sitten mitä sinne voi laittaa ja kannattaakin, niin kaikki mitä löytyy internetistä lähtökohtaisesti, että se on semmoinen nyrkkisääntö, koska suurin osa siitä materiaalista, joka meille tulee vastaan internetissä, niin on jo sellaisenaan. Ja niin esimerkiksi Wikipedia on hirveän hyvä, että jos esimerkiksi meillä on vähän vaativampi aihe ja siihen liittyy vaikka 3 historiallista henkilöä, että on ne sitten runoilijoita, filosofioita tai tutkijoita, niin me voidaan syöttää niitä kaikki 3 tutkijan Wikipedia-artikkelit ChatGPT:lle ja pyytää sitä sitten vertailemaan ja yhdistämään ja tiivistämään niitä artikkeleita ja niin edelleen. Ja tässä on sitten esimerkki siitä, että niin miten tapahtuu se tiedoston syöttö. Siinä on 2 lähestymistapaa, joko meillä on joku oma aineisto tai tiedostona, tai sitten meillä on internetistä kopioituna ja PDF-muotoon tallennettu tiedosto, kuten esimerkiksi Wikipedia-arkisto, tai siis yksittäinen artikkeli. Ja internetistä löytyy paljon nettiaineistoa, erilaisia raportteja, mietintöjä, suosituksia, ohjeistuksia valmiina PDF-muodossa, eli ne tallennetaan omalle koneelle ja sen jälkeen lähetetään ChatGPT:lle ja se on hyvin yksinkertaista. Tässä on esimerkkinä niin näytän ruudultakin, eli tuossa niin syötekentän vasemmassa reunassa on tuommoinen klemmarin kuva ja sitä vaan klikataan. Sen jälkeen sitten tulee tämmöinen minivalikko, on mahdollista syöttää tiedostoja suoraan Google Drivestä. Tai jos on Microsoft-käyttäjä, niin Microsoftin OneDriveista tai sitten omalta koneelta. Ja niin tuosta loikkaan tänne ChatGPT:n puolelle ja tästä vaan painetaan tätä klemmarin kuvaa ja sen jälkeen se näyttää sitten täältä niin Windowsissa pikkasen eri näköinen. Mä käytän Mackiä ja niin tuosta mä otan nyt sitten vaikka tuon yhden mun väitöskirja-artikkelin. Tässä näkyy nyt, miten se latailee sitä, kun tässä on ikoni valmiina, niin sitten tiedosto on valmis. Ja tuossa on ruksi, jos haluukin pois sen tiedoston. Ja voi laittaa myös parikin tiedostoa kerralla. Ja nyt mä sanon sitten sille, että tämä on englanninkielinen teksti, aika hankalaa luettavaa, erityisesti jos käsitteistä on vielä tuttu, niin nyt mä sanon sille, että tee tiivistelmä ja pyydän suomeksi, niin Kallonin tai artikkeli, mä voin laittaa artikkelin myös, jos siellä on monta kirjoittajaa. Artikkelin keskeisistä ideoista ja niiden
perusteluista. Tämä on alun perin 20 sivua todella tiivistä englantia, tarvitsen sanakirjaa jatkuvasti sen kanssa, mutta ChatGPT:ltä voin pyytää tiivistelmän ja vieläpä äidinkielelläni ihan vaan lähettämällä sille tämän tiedoston. Mä voisin periaatteessa kopioida tämän internetistä, mutta siinä on aikamoinen homma, kun se on 20 sivua ja siinä saatan rähmiä sitten siinä tekstin maalaamisessa ja sieltä tulee ylimääräisiä merkkejä. Ja nyt sille tulee tämmöinen vastaus sitten tästä, että miten Michel Callon niin on kehitellyt Actor Network Theorita. Ja tässä on keskeiset ideat ja nyt mä voisin pyytää siltä, että miten Callon perustelee laskelmoivien toimijoiden tarpeellisuutta. Ja nyt mä tavallaan keskustelen tämän kyseisen aineiston kanssa lukematta vielä, ja mä voin mennä niihin yksityiskohtiin, mitkä mua kiinnostaa tältä kannalta. Ja nyt mä voisin syöttää toisen artikkelin, paitsi että mä oon tässä demoillut niin paljon, että maksuversiossa tuli ilmoitus, että nyt on ilmaisversion limitti tämän GPT-4O käytössä loppu, eli sitten tämä ChatGPT tipauttaa mut vähän vanhempaan kielimalliin, mutta kun mä odotan 3 tuntia, niin sen jälkeen mä voin sitten jatkaa näitä puuhia. Että tämä on tämän ilmaisversion miinuspuoli, mutta aika paljon sillä pystyy tekemään ilmaiseksi per päivä asioita. Mutta peruslogiikka on yksinkertaisesti tollainen, että syötetään vaan se tiedosto ja sen jälkeen aletaan juttelemaan siitä. Ja nämä voi olla nämä tiedostot niin yleisempiä toimistodokumenttimuotoja, voi lähettää Excel-taulukkoja, Word-tiedostoja ja PowerPointteja ja näiden PDF-versioita. Ja siitä voi lähettää myös erilaisia datamuotoja, mutta ei mennä niihin. Ja jossain määrin voi lähettää myös kuva- ja äänitiedostoja. ChatGPT on vähän nahkea näiden analysoinnissa, mutta sille voi lähettää erityisesti tämmöisiä kuvia, joissa ei ole ihmisiä, niin se vastailee ihan järkeviä. Klassikkoesimerkki on, että kuvataan oman jääkaapin sisältö ja lähetetään ChatGPT:lle ja kysytään, että minkäs illallisen näistä raaka-aineista voisi tehdä. Ja tässä on nyt saman tapaan, mitä äsken näytin tuossa, niin esimerkki oman tiedoston pohjalta ChatGPT:n kanssa. Ja oltaisikohan me nyt päästy jo diojen loppuun? Kyllä vain. Kiitos paljon, Kari. Ja tässä oli tosiaankin esimerkkejä siitä, että millä tavalla eri tavoilla voi näitä syötteitä muodostaa ChatGPT:n avulla. Ja ne on suurin piirtein, kuten tuolla alussa sanottiin, niin samantapaisia näille muidenkin kielimallien, suurten kielimallien, kuten vaikka Geminin, Googlen Geminin tai Microsoftin Copilotin tai sitten Clouden kanssa, niin nämä on ihan hyödyllisiä silloin, kun sitä käyttää juuri tälleen tukimaisesti, eikä delegoi sille omaa ajatteluaan liikaa. Mut kiitos tosi paljon, Kari. Kiitos, kun olitte mukana muutkin.